Tervehdys, hän on suurleuka täällä ja eipä uskoisi, että oluttestivideot saa jatkoa. Testataan tämmönen saksalainen ikivanha muinainen ollut. Tää on mistä asti tätä on tehty? Jostain satoja vuosia sitten on alettu tekemään. Tää on itse asiassa testattu 21 syksyllä vähän vastaava, mutta miedompi versio. Tää on Eichschlenkerla Rauschbier Urbock. Märtseeni luki aikaisemmassa pullossa, se oli miedompaa ja silloin sanottiin, että juuri tämä kyseinen kannattaisi kokeilla. Tämä onkin Alkon valikoimista 6.5% vahvuudella. Aika perinteisen näköinen pullo, ihan tyylikäs. Ja tollainen etiketti olisi äärimmäisen hölmön näköinen jossain ihan tuoreessa bissessä, mutta jos tällä kerran on todella pitkät juuret, niin sehän on vain hienoa, että siinä on tuommoinen ikää ja vuosisatoja kunnioittava etiketti. Schlenkerla, historiallinen savuolut panimo. Eli tää on savulaager. Aito Schlenkerla savuolut on tumma pohjahivo menetelmällä valmistettu miellyttävästi savuinen ja täyteläinen laagerolut. Nää on Slow Food -järjestön jotain Ark of Taste -kokoelma. Ei siinä mitään, juodaan se pois. Ihan sama mitä kokoelmaa, onkohan se on hyvää. Tuoksu on hyvin semmonen tumma laager plus joku savuviski, semmonen tunnelma. Ja se miedompi versio mulla oli tosi pitkään pullossa. Mä olin jostakin sen hankkinut, vai sainko jopa jostain. Mut arvelin, että se ei oo ihan se mun juttu. Ja se oli pitkän aikaa jemmäs. Ja joskus sit siinä syksyllä 2021, niin rohkaistuin sen maistamaan. Ja totesin olleen idiootti, kun en aikaisemmin juonut. Se oli aivan pirun hyvää. No, niitä onkin muutama jo mennyt. Ja tää on nyt vähän tuoreempi hankinta. Tää on nyt viimeisen parin viikon sisään suunnilleen niin ostettu tuosta kauppakeskus Veturin Alkosta. Ja hinta ei nyt ollut mikään ihan järjetön. Olisiko jopa nelosella alkanut? Et jotain vähän vajaa 5 € luokkaa. Tuoksus on vahva laager. Ja aika hyvä savu. Joo, tää ei oo ihan niin hyvä. Äsken kattelin sen videon siitä ekasta versiosta, se oli tosi hyvä ja makoisa. Tää on kyllä liian tymäkkä. Tässä paistaa todella vahva semmonen pulkkilakermaisuus. Savu on vähän väliä. Ja sellainen laakereille tyypillinen maku silloin, kun niissä on paljon prosentteja, paistaa kanssa rankasti läpi. Ja tää on aika katkera. Aika semmonen kuivakan katkera jopa. Kyllä se nyt juo, mutta Ei mikään hirveä nautinto. Tää ei oo kovin kylmää, tai on tää viileetä. Tää on ehkä jossain 13-14 asteessa tällä hetkellä, joten ajattelen, että nauttimislämpötilakin on suht lähelle oikeaa. Tässä ei kyllä tässä pullossa taita sanoa, että mikä se on. Se on yleensä tällaiselle tummille ihan ok, niin ne maut vähän korostuu. Ja silti tästä löytyy aika paljon kaikkea epämiellyttävää. Silti pakko myöntää, että toinen huikkahan on jo paljon pehmeämpi. Siinä on aika hyvä semmonen savumallas jo. Mut sit jälkimaku on pelkkää pulkkilaakeria. Ihan vastaava tunnelma kuin jotain pulkkia olisi maistanut. Niin se ei kyllä toimi. Ja aika voimakas toi alkoholin pureus. Se on jännä homma, että jos saisi tauteissa, ei vielä niin kuin 13%:kaan välttämättä alkoholi potkase. Niin tässä 6.5 jo tuntuu. Ei oo mun suosikki, tää ei mene mulle jatkoon. Mut on tää niinku parempaa päin kuitenkin. Tää alkuosa tästä mausta on hyvä, mut sit alkaa katkeroimaan. Ei pysty. 5.20. Ei irtoa. Mutta kiva, kun katselitte notsikkatestivideon. Niitä miedompia versioita, sitä märtseeniä aion kyllä juoda jatkossakin. Nyt joku voisi kertoa, mikä on Urbockin ja märtseenin ero. Nää ei varmasti ole ihan samaa tavaraa, missä on vaan prosenteissa jotain eroa. Täällä on varmaan jotain, mutta kertokaa mulle, niin opin. Kiitos, kun katselit tän ja nähdään joskus. Moi.